No niin, nyt ollaan jo helmikuun lopussa ja olen erittäin paljon myöhässä siitä, milloin yleensä kylvän mun keräkaalet. Mä oon yleensä kylvänyt ne helmikuun alussa, mutta nyt meillä tuli perheessä semmoinen tapaus, joka on vaikuttanut paljon meidän aikatauluihin. Mutta nyt on korkea aika saada keräkaalet kylvettyä, jotta ne ehtii kasvaa tarpeeksi isoksi. Ja siis tämähän ei ole mikään, ne voi kylvää myöhemminkin, mutta jos haluaa suht isot kaalikerät, niin sitten ne kyllä kannattaa viimeistään nyt kylvää. Ja ennen kuin mennään hakemaan mun Microsoil Blocker tuolta varastosta, niin minäpäs näytän, mitä keräkaaleja mulla tässä on ja mitä aion kylvää. Ja vähän pientä hämminkiä oli tässä mun tilaamisessa, mutta sen näette nyt. Elikkäs. Tämä on mulle uusi. Tilasin tämän nyt ensimmäistä kertaa, koska tämä kuulosti hyvältä. Jonkunlainen valkokaali. Ja ne on mun mielestä niin herkullisia. Siis kun keräkaali on vaan niin herkullinen. Jos se on hyvä kaali, tämmöinen valkokaali, se on rapea, se on mehukas, se on makea ja siitä voi syödä raakana, sitä voi syödä paistettuna, sitä voi laittaa uuniin. Nam, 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 nam. Ja siinä on tosi vähän hiilihydraatteja, mikä on mulle tärkeää. Sitten tilasin tällaisia, koska en huomannut, että olin jo tilannut aikaisemmin tällaisia. Mutta tämä on punainen keräkaali, Rufus-niminen. Ja tätä mä tilasin, koska mä halusin jonkun punaisen. Ne yleensä pärjää vähän paremmin noita kaalimatoja vastaan, että ne kaalimadot ei niin paljon hyökkää näiden punaisten kimppuun. Ja sitten mun mielestä ne tosi piristävän väriset, varsinkin talvella, kun ne säilyy hyvin ja voi syödä tuoreena sitten talvella. Sitten mulla on tämä Filderkraut, joka mulla on ollut nyt pari vuotta, ja nämä siemenet alkaa olla vähän vanhoja kyllä varmaan, koska viime vuonnakin itävyys oli jo vähän huono, niin kuin tuolla näkyy, 23 olisi viimeinen kylvövuosi tämän paketin mukaan. Mutta mä nyt testaan. Nämä ei säily hirveän pitkään, mutta niistä on hyvä tehdä hapankaalta, ja ne menee tuoreena hyvin, ja ne on kivan näköiset, kun ne on tämmöiset pitkät. Sitten mulla on tää Glorio Enkhuisen, joka oli viime vuonna siis varmaan mun lemppari, koska siitä tuli iso, tiivis, erittäin hyvän makuinen. Yes, suosittelen, jos löydät sitä jostakin. Ja sitten mä olin vielä mennyt tilaamaan joku tämmöisen, varmaan jo viime vuonna, kun tää on avattu. Rotkopf, tämmönen punakaali. Ja varmaankin jää aika pienikokoiseksi tästä kuvasta päätellen. Mutta ei siinä mitään. Minähän aion laittaa näitä kaikkia. Se voi kyllä olla, että aika vähälle jää just tämä. Mutta kaikkia muita aion laittaa. Viime vuonna laitoin 200 kappaletta yhteensä. Tänä vuonna laitan ehkä vähän vähemmän. Mutta nyt hakemaan Soil Blocker. No niin. Tässä on tämä isompi Soil Blocker, mutta nyt aion käyttää vain tätä Microsoil Blockeria. Vähän pitää putsata ja sitten otetaan täältä joku hyvä alusta mukaan. No niin, nyt on liian vähän käsiä. Ennen kuin mennään sisälle asti, niin mä näytän tästä isommasta Soil Blockerista. Että tässä on tällaiset neliönmuotoiset, tämmöiset kuutionmuotoiset insertit. Ja nämä on jokainen just saman kokoinen kuin tuon Microsoil Blockerin nuo ruudut. Eli ne niin kuin multakuutiot, mitä tästä tulee. Joten sitten kun mä oon näihin kylvänyt ensin, niin sitten kun ne kasvaa ne taimet, niin mä voin tehdä tällä isolla tämmöiset isommat, 5x5 senttiä, ja niihin tulee valmiiksi tommoset kuopat, että sitten vaan ne pienet blokit niin vaan plip, laitetaan sinne sisälle. Se on tosi näppärä. No niin, nyt ollaan taas sisällä. Ja se mikä on
tärkeää, kun meinaa tämmöisellä soilblockerilla tehdä jotakin, on, että sulla on astia, jossa on sileä pohja. Eli mulla on nyt vaan ihan tällainen siis tämmönen joku suurkeittiöruokalaatikko, siis jossa on tullut tällaista jotain valmista suurkeittiöön. Ja tässä on nyt vähän porkkanaa, mikä on jäänyt tänne, mutta mikä on siis heitetty kanoille, mutta siis että on sileä pohja, koska kun meillä on tämä meidän soil blocker tässä, niin mehän painetaan sitten, sekoitetaan tähän multasörsseli, ja sitten me painetaan tämä tänne. Niin jos tämä pohja ei ole sileä, niin sittenhän myöskään me ei saada näitä hyvin täytettyksi. Jotenkas, muuten ei ole niin kuin oikein väliä, että minkälainen astia, kunhan mullat pysyy sisällä, koska tämä multa täytyy koostuttaa nyt aikaa reippaasti. Ja sitten niin, että se pysyy niin kuin koossa sitten. Niin kuin näkyy, niin tämä multa on kuivahkoa. Siis se on kosteaa, mutta melko kuivaa. Ja tämä on nyt kylvämultaa. Ja tässä on nyt olisi tärkeää, että täällä ei ole mitään isoja paakkuja, koska nuo meidän mikrosoilblockerin kuopat on niin kauhean pieniä, että kaiken pitäisi olla silleen aika lailla niin kuin sileetä. Tämähän voi siivilöidä, jos sulla on joku semmoinen sopiva, millä voi siivilöidä, mutta mulla nyt ei ole, ja mä ajattelin, että mä poimin sitten täältä isommat paakut pois sitä mukaan, kun niitä löytyy. Ja nyt laitetaan vettä. Sitä saa olla niin kuin yllättävän paljon. Ei niin, että se ihan ui tämä multa, mutta aika kosteita saa olla. Ja sitten se vaan testaamalla. Tämä on mun ensimmäinen tämän vuoden soil blockaus. Niin siinä on aina vähän haastetta ennen kuin saa sen oikein kohdilleen. Tämmönen tikku löytyy. Ei sovi ollenkaan. No, kokeillaanpas tällä. Nyt on niin sotkunen käsi, mutta mä testaan yhden näin. Eli siis tässä painetaan alas ja oikein väännetään sitä niin, että saataisiin niinku, no nyt ne tippuu sieltä kaikki pois, kun mä väänsin sen ylös, mutta että kaikki nämä kuopat täyttyisi. Niin kuin tuossa nyt näkyy sitten, että jää tämmöiset pienet palaset, mutta tämä taitaa olla vähän liian märkää, niin nyt saan laittaa pikkasen vähän multaa lisää. Okei, mä itse asiassa kokeilinkin laittaa vähän kahvipuruja, siis kuivia, siis käytettyjä, mutta kuivia. Meillä on semmoinen espressokeitin, niin siinä tulee se kahvi niin kuin aika hyvin sitten irti ilman, että siinä on mitään muuta ja se kuivuu sitten nopeasti. Niin nyt tää näyttää vähän kuivemmalta. Katsotaan. Nyt niin kuin pitäisi painaa niin kuin tästä, mutta jos täältä painaa, niin sittenhän se menee alas tuo koko systeemi ja se on tarkoitus vasta sitten, kun yritetään irrottaa nämä täältä. Niin kuin nyt näkyy, niin mulla on tuossa pohjassa nyt tommonen kohta, että tämä on vaan pyörinyt siinä. Katsotaan, että pysyisikö se nyt, kun mä nostan. No niin, nyt se pysyy siellä. Eli nyt pitäisi ottaa sitten joku alusta ja laittaa se siihen. Näin. Nyt kuten ehkä näkyy, olen pessyt tämän, joka haettiin äsken sieltä varastosta kanssa. Siirretään vesikannua. Ja nyt olisi tarkoitus siis puristaa nämä 20 pikkuruutua tänne. Jos mä panen näin päin, niin mä saan tuohon toisen viereen. Ehkä noin. Sitten vaan otetaan tuosta kiinni ja sitten painetaan tuosta. Ja toivotaan parasta. Aika hyvät tuli.
Eli tässä on tosiaan 20. Jotenkas, jos mä nyt haluan siis kylvää yhteensä noin 100 kerakaalta, niin mä tarvin 5 tällaista settiä tähän, niin ei muuta kuin laittelemaan. Mä olen myös välillä tehnyt näin tosiaan, että painelen täältä alta niin, että jos siellä on joku näistä reiistä jäänyt vähän tyhjäksi, niin sen saa tällä tavalla aika hyvin sitten täytettyä. Oi, tuli hienot. Niin kuin nyt. Yhdestä tuosta tippui kaikki mullat pois. Niin nyt mä sitten vaan täytän sen käsin. Tämähän on vähän hitaampaa, että jos nyt meinaa niin kuin monta sataa tehdä, niin sitten on kyllä nopeampi ehkä, jos vaan saa tämmöisen kokonaisen kerralla onnistumaan, mutta näinkin voi tehdä. Ja siis eihän ole pakko laittaa pelkkiä kerakaaleja, kun näihinhän voi kylvää melkein mitä vaan. Mutta se suuri etu tässä, kun kylvää näihin minikokoisiin tai mikrokokoisiin, niin sehän on se, että pieneen tilaan mahtuu tosi paljon taimia. Ja tämähän on hyvä tässä vaiheessa, kun vielä on siis kerta kaikkiaan pakko. Nyt on viime yönä oli pakkasta 20 astetta, niin tässä ei niinku ulos laitella vielä mitään. Mutta kohta voidaan laittaa. Kohta voi laittaa ainakin tuohon lasitetulle terassille mun tapauksessa. Ei nyt ihan kohta, mutta aika nopeasti kuitenkin muuttuu asiat, niin siksi on kiva, että voi niinku kylvää paljon pienelle pinta-alalle näin. Ja sitten myöhemmin, kun on enempi tilaa, niin sitten voi laittaa nämäkin sinne, missä on enemmän tilaa. Ups. Noin, nyt olisi 100 klönttiä. Näin, että selvästi näkee, että tuossa on 1, 2, 3, 4, 5, niin kuin tällä tehtyä. Ja siis todella vähän multaa kuluu. Mutta sehän on sitten myös tosiasia, että kuluu vähän multaa tässä vaiheessa, mutta tämä koko ei myöskään riitä hirveän kauan niille taimille, kunhan ne lähtee kasvamaan, mutta alkuun pääsee. Nyt sitten pitää vaan kylvää niihin siemeniä ja mun pitää päättää, että minkä verran mitäkin. Mä haluaisin näitä jotenkin niinku, aika paljon ja näitäkin. Mä haluaisin kokeilla aika paljon, mutta sittenhän mulla on tosiaan nämä. No ihan varma, miten mä näiden kanssa teen. Mä en tarvi niitä kyllä. Mä ehkä laitan noita vaan 10. Sitten mulla on tätä punasta ja tätä toista punasta. Kaalin siemenethän on tosi pieniä. Niin vaatii lukulasit. Sitten vaan aloitetaan. Rotkopf. Mä paan nyt mä paan 2 siementä jokaiseen. Ihan vaan sen takia, että ei tarvi heti olla kylvämässä uutta, jos ne ei idä. Näissä on kyllä itävyys 84%, että periaatteessa pitäisi jokaisen itää melkein, mutta pistetään 2. Tässä vaiheessa näyttää, kun näissä on tämmöiset pienet kuopat, niin näihin mä koitan laittaa nämä siemenet. Ja näitähän mä nyt en mitenkään paina alas, koska ei nämä kuutiot kestä sitä. Niin tähän päälle tulee sitten ihan pikkasen, mä otan kuivaa multaa, tai siis tuolta pussista otan multaa ja pikkasen laitan tuohon pintaan. Että en niin kuin lähde niitä kaivelemaan sinne alas, koska nämä soilblokit ei kyllä kestä sellaista.
No niin, nyt on siis Rotkopf laitettu tohon ja sitten mä aion laittaa jonkun vihreän tähän ja tähän. Mulla tippui näitä justiin, kun olin laittamassa takaisin pussiin, ne mitkä jäi yli, niin tippu lattialle niitä. Siis pakko vaan mainita tämäkin asia. Siis mietti, tuommoinen pikkuriikkinen siemen, noin pieni. Siitä kasvaa tommonen aivan upea, hieno kaali. On se kyllä ihmeellistä. Itse asiassa näissä oli itävyys 94%, niin näitä mä pistin vaan 1 per kuoppa. No joihinkin tuli 2, mutta pääosin 1 per kuoppa. Sitten tosiaan pintaan vähän tämmöistä kuivaa. Ja tässähän on nyt tosiaan sitten todella märkä suoranaisesti tämä kasvualusta tässä vaiheessa. Koska ne on näin hirveän pieniä nämä kuutiot, multakuutiot, niin nehän tulee kuivumaan erittäin nopeasti, jos me ei peitetä niitä millään. Niin mä aion peittää ne, no mulla on semmonen lasilevy, niin mä taidan käyttää sitä, mutta siis muovikelmu käy varsin hyvin. Ja sit ei tarvi siis mennä tänne avaamaan sitä eikä kastelemaan näitä juurikaan. Jos sulla ei ole mitään millä peittää, niin kuin ei ole edes muovikelmua tai on semmoinen joku astia, että siinä ei ole reunoja, että ei pysty laittamaan tai jotakin, niin sitten voi ihan suihkuttaa vaan vettä niiden päälle, mutta se pitää melkein niin kuin päivittäin tehdä. Ja jos ne on niin kuin ihan auringossa, niin nehän kuivuu niin kuin älyttömän nopeasti. Niin ei kannata laittaa suoraan auringonvaloon tämmöisiä näin pieniä näitä kuutioita, vaan ne melkein pitää laittaa vaan. Ei voi laittaa siis suoraan auringonvaloon näitä, vaan ne niin kuin tarvii semmoisen tasaisemman lämpötilan. Eli mähän laitan ne tonne lampun alle, missä mulla on muutkin taimet, ja siihen ei tule aurinkoa suoraan. Sitten, kun nämä lähtee kasvamaan ja niin kuin alkaa näkyä juuria tuolta sivuilta, niin sitten jo pystyy niin kuin paremmin kastelemaan. Mutta näitä ihan pikkusia, niin mä oon pyrkinyt lähinnä suihkepullolla siis kastelemaan. Ja sitten kun ne alkaa kasvaa vähän, jos ne vaatii enemmän vettä, niin sitten kastelee alta. Et ei kaada päälle, koska silloinhan ne hajoaa ja niistä ei tule mitään. Täällä alkaa olla vähän vähemmän optimaalista enää. Täällä on vähän on tiivistä. Siis mun sellerit lähti hyvin kasvamaan, mutta nyt mulla on täällä jo noita ärsyttäviä pikkukärpäsiä, jotka on joka paikassa. Niin ne on saattanut syödä tuolta hengiltä mun sellereitä. Niitä on täällä vaikka kuinka paljon. Jos sulla on ongelmia niiden kanssa, niin siihen löytyy myös siis, pystyy ostamaan sellaista jotain tuotetta, joka laitetaan sinne taimien mukaan ja voi siis tämähän litistää nämä. Mulla taitaa olla semmoinen kansi, joka on läpinäkyvä, joka vähän nousee, niin pitää etsiä se ja laittaa se tänne. Mutta siis se, että kun peittää nämä pikkutaimet, tässä tapauksessa keräkaalet, niin silloinhan myös nämä itikat ei pääse sinne. Se ongelma ei ole nämä lentävät itikat, vaan se ongelma on niiden toukat. Koska ne menee tähän kosteeseen maahan, laskee munat, sitten sinne tulee toukat ja ne toukat syö nämä kaikki taimet. Siis tuokin on vaan kuollut nyt tuosta. Mutta sellaista se on. Sellaista se on. Kun ne tulee, niin ne tulee sitten niin kuin täysiä. Mutta täällä nyt ainakin on chilit ja paprikat lähtenyt kasvamaan. Sipulit edelleen kasvaa. Sellerit kasvaa siinä, missä ne on hengissä. Ruukkutomaatit kasvaa. Nämä oli tosiaan nämä mun granaatin omenan taimet. Ja mä en oikein tiedä, mitä mä näiden kanssa teen, mutta ajattelin kokeilla ja nyt mulla on niitä tossa. Pitää varmaan joku isompi ruukku hankkia.
Samaten tein tämän sitruunan kanssa, että kylvin nyt huvin vuoksi siemeniä. Siis se on vaan pakko tehdä, kun se on niin kivaa. Mutta että sellaista. Nyt on kylvetty keräkaalet. Ja sitten vaan seurataan, että kun ne lähtee sieltä kasvamaan, niin tietysti pitää yrittää sitten saada niille joku kansi tuohon niin, että ne mahtuu kasvamaan tuossa ilman, että pääsee nuo itikat sinne. Ja se todellakin se pitää sen kosteuden siellä. Tämä on tosi tärkeä, kun näitä mikrosolblokkeja käyttää, koska ne on niin pieniä, että ne kuivuu hetkessä muuten. Mutta muuten niin mä rakastan niitä, ne on aivan loistavia, koska ne on helppo sitten siirtää isompaan blokkiin, jos sulla on se isompikin blokkeri. Ja sitten ne on tosi helppo istuttaa, koska sitten sä vain otat sen koko klimpin ja istutat sen maahan. Jes, mutta oikein ihanaa alkavaa kevättä. Se on kohta kevät.